Kiitoksia. Mikki päällä. Kaikki kuulee. Ja hyvää päivää. Mä tosiaan olen oikeuslääketieteen osastolta Helsingin yliopistosta. Ja tämä JELT-instituutti, mikä vielä ohjelmassa, painetussa ohjelmassa oli, niin sen voi unohtaa, koska nyt kun ollaan laitoksettomassa tiedekunnassa, niin sellaista JELT-instituuttia, johon kuuluu oikeuslääketiede ja kansanterveystiede, niin sellaista ei enää ole. Harmi kyllä, koska se oli ihan hyvä kombinaatio. Tosiaan mulla on esityksessä kaksi pääaihetta. Toinen on tämä päihdetestaus ja toinen on sitten myrkytyskuolemat. Ne on tietenkin eri aiheita, mutta kyllä liittyy toisiinsa myöskin. Että tämä mun perspektiivihän ei ole erityisen hoidollinen, mutta meidän toiminnasta on ymmärtääkseni aika paljon hyötyä päihdehoidolle. No tässä on nyt sitten päihdetestauksen eri niin kuin, sektoreita. Ja tyypillisesti hoidollisia on päihdepotilaan hoito, mistä te olette enimmäkseen kiinnostuneita, ja sitten myrkytyspotilaan hoito, jossa puhutaan siis enemmän tämmöistä tehohoitotilanteesta. No sitten valvonnallisia on nämä loput tässä. Siellä on lastensuojelu, tietenkin siihenkin liittyy hoidollisia näkökulmia. Työelämän ja opiskelun aikaiset huumetestaukset, niissäkin on hoidollinen näkökulma. Ja sitten vähän enemmän niin kuin valvonnallisia on liikennejuopumus, sitten tämmöiset huumaamisrikokset, tyrmäystipat, doping-asiat ja tietenkin tämä oikeuslääketieteellinen kuolemansyyn selvitys. Ensin näistä näytteistä jokunen sana. Sehän on yleistä, että käytetään virtsanäytettä testaukseen, mutta eihän se ole mikään niin kuin ehdoton välttämättömyys. Yhtä lailla voitaisiin käyttää plasmaa tai seerumia, jolloin sitten päästään kiinni pitoisuuksiin. Ja nämä kaksi, plasma ja seerumi, on niin kuin päihdetestauksen kannalta aika yksi yhteen, niissä on hyvin vähän eroja. Mutta että näitä jos käytetään, niin silloin pitoisuuksillakin on merkitystä. Huono puoli on se, että tämä toteamisen aikaikkuna on vain tunteja tai joskus päiviä. No, koko verta käytetään sitten tietyissä erikoistapauksissa, kuten vaikka liikennejuopumukseen liittyvässä alkoholimäärityksessä. Ja koko verenkin pitoisuudet on aika lailla samanoloisia noiden plasma- ja seerumin kanssa. Ja näihin löytyy sitten referenssiarvoja kirjallisuudesta runsaasti. No, virtsa on se huumetestauksen vakiintunut näytemateriaali, jossa sitten on myös enemmän tai vähemmän vakiintuneita cut-off-rajoja, jotka on siis pääasiassa hallinnollisia tai poliittisia pitoisuusrajoja sille, onko joku näyte positiivinen tietyn huumeen suhteen tai ei. Yleisesti ottaen pitoisuudet on korkeampi kuin veressä, mutta tarkoilla pitoisuuksilla ei oikeastaan juurikaan merkitystä, koska virtsahan voi olla laimeaa tai konsentroitunutta. Heti ihan tuommoinen niin kuin lasillisen tai kaksi vettä juominen ennen näytteenottoa, niin saattaa jo vaikuttaa aika lailla siihen virtsan konsentroitumisasteeseen. Virtsassa on aika paljon metaboliitteja, että jos henkilö nauttii rasvaliukosta lääkettä tai huumetta, niin silloin me nähdään siellä virtsassa lähinnä vain metaboliitteja. Se on tietty etu, mutta se voi olla myös tietty haitta. Aikaikkuna on päiviä tai viikkoja, ja tähän näytteenottoon tietenkin liittyy manipulaatioriski, eli jollei sitä valvota kunnolla, niin on helppo laittaa sinne toisen henkilön virtsaa esimerkiksi, tai joku tabletti, murskattu tabletti. Kaikki on mahdollista. No, sylki on sitten vähän erikoisempi näyte. Sitä käytetään monesti tienvarsitestauksessa, esimerkiksi poliisin toimesta, jolloin halutaan saada sellainen alustava näkemys siitä, että onko joku huume positiivinen. Ja sitten hiukset, sitäkin harrastetaan, varsinkin sillä lailla, että jos joku henkilö kovasti kieltää, että en käytä huumeita, enkä koskaan käyttänytkään, niin sitten hiuksista se voidaan todentaa vielä useamman kuukauden ajalta. Niissä on hiusnäytteessä ongelmana on tämä kontaminaatio, eli semmoisessa ympäristössä, missä vaikka käytetään, no, tyypillinen esimerkki on kokaiini, mutta miksei muutkin huumeet, jotka pöllyää, niin silloin tämä niin kuin ulkoisesti kontaminoituu tämä hiusnäyte, ja sitten laboratoriolla on kova työ erilaisilla pesuilla
tehdä siitä näytteestä sellainen, että se tulos on luotettava. No sitten on lastensuojelupuolella löytyy tämmöinen näyte kuin mekonium, eli lapsen pihka. Eli tämä sikiön ensimmäinen ulostus. Ja tätä tehdään Suomessakin jonkin verran tätä tämmöistä huumetestausta ihan rutiinisti. Ja tässä on tietenkin olennaista se, että se on sitä oikeaa mekoniumia, eikä sitten tule tätä maitokakkaa mukaan siihen. Sen tietysti väristä ja hajustakin kyllä erottaa. Sillä voidaan katsoa jopa useita kuukausia taaksepäin tämän äidin raskauden aikaista huumekäyttöä. Nyt THL on aika äskettäin antanut terveydenhoidollisesta huumetestauksesta ohjeita. Se löytyy netistä ihan kätevästi PDF:nä, että se kannattaa lukasta. Ja sieltä sitten on kopioitu tämä teksti jotakuinkin pikkusen lyhennettynä. Tämähän tämä vanha ajattelutapa huumetestauksessa oli se, että ensin tehdään tämmöinen seulonta, eli ensivaiheen testaus, yleensä immunologisella menetelmällä, ja sitten tarvittaessa varmennetaan jollain massaspektrometrisellä menetelmällä. Tätähän tietenkin edelleenkin harrastetaan paljon Suomessa ja maailmalla, mutta täytyy nyt kuitenkin huomata, että tämä ensivaiheen testaus, tämä immunologinen seulonta, niin se on varsin epäluotettava. Siellä on vääriä positiivisia, siellä on vääriä negatiivisia. Ja sitten jos tähän näytteeseen liittyy potilaalle seuraamuksia, oikeudellisia, sosiaalisia, taloudellisia tai hoidollisia, eli siis pienetkin seuraamukset kannattaa miettiä tarkkaan, niin silloin ne positiiviset pitäisi aina varmistaa tällä massaspektrometrisellä menetelmällä, eli käytännössä erikoislaboratoriossa. Ja hyvin tiedän, että tätä varmistusvaihetta ei taloudellista syistä aina tehdä. Voi sanoa, että on hoitopaikkoja, missä sitä ei tehdä juuri koskaan, ja sitten ongelma on, että jos kovasti luotetaan näihin seulontoihin ja niiden perusteella tehdään näitä ratkaisevia päätöksiä, niin se ei ole oikein. Nyt maailma muuttuu ja huumeita tulee lisää. Ja tämä on nyt tämä EMCDDA, mistä Hannu Alhokin puhui, eli Euroopan huume, aika pitkä nimi, mutta huumejärjestö. Ja tämä EMCDDA pitää kirjaa muun muassa uusista psykoaktiivisista aineista, jotka tulee Euroopan markkinoille. Ja tässä nähdään, että vuodesta 2005 alkaen niin siellä on satoja uusia aineita, jotka on tullut päihdekäyttöön. Se, että onko ne uusia, niin se ei yleensä ole sitä, että ne on uusia molekyylejä, mutta ne on uusia aineita päihdekäytössä ja tämmöisessä niin kuin katukaupassa tai internetkaupassa. Ja tässä aika mielenkiintoisesti nähdään, että minkä tyyppisiä nämä aineet on. Noi synteettiset kannabinoidit tuli tuossa 2009, se on vaaleanvihreä ja ne on pysynyt siellä hyvin. Synteettiset katinonit, jotka on niin kuin amfetamiinin kaltaisia aineita yleensä, mutta siinä on tämmöinen beta-ketoryhmä mukana, niin ne on ollut kanssa jo pitkään markkinoilla. Sitten aika uutena tulokkaana on nämä muunto-benzodiazepiinit, että ihan tässä parin viimeisen vuoden aikana niitä on tullut markkinoille. Mutta siellä on niin kuin joka ryhmästä löytyy näitä muunnettuja huumeita, että jossain päin maailmaa tämmöiset niin kuin moraalittomat farmakologit ja kemistit lukee tieteellistä kirjallisuutta ja löytää sieltä mielenkiintoisia aineita, syntetisoi niitä ja kauppaa niitä internetissä. Ja näiden aineiden puhtaus on monesti erittäin korkea, ne saattaa olla lähes 100% tavaraa silloin, kun ne tulee esimerkiksi Suomeen tullipostin kautta. Ja kun tulli ne nappaa ja analysoi, niin puhutaan niin kuin hyvin puhtaista aineista. Tästäkin syystä tämä tämmöinen vanhanaikainen immunologinen seulonta
ei enää vastaa tarkoitusta, koska eihän nämä kaikki sadat aineet näy siellä. Että sieltä näkyy tietysti osa, niin kuin vaikka bentsoryhmässä saattaa olla, että joku uusi bentso ristireagoi sen bentso-testin kanssa, taikka sitten ei. No, koska tilanne on muuttunut, niin eri laboratorioissa, mukaan lukien tämä Helsingin yliopiston oikeuslääketieteen laboratorio, on kehittänyt sitten tämmöisiä laajoja massaspektrometrisiä huumetestauksia, ja myöskin jopa Kuntaliiton nimikkeistöön on sitten tullut tämmöinen nimike tämmöiselle testille. Ja voidaanhan tämä tehdä verestäkin, mutta me ainakin itse nyt tykätään tästä Virtsan huumetestistä, koska se liittyy silloin niin kuin aukottomasti tähän vakiintuneeseen Virtsan huumetestaustraditioon. Ja jos me katsotaan, että mitä tämmöisen laajan massaspektrometrisen huumetestin edut ja haitat nyt sitten on, niin etuja on se, että sekä perinteiset aineet nähdään siellä, että sitten nämä uudet aineet. Myöskin sitten, kun tämä kenttä muuttuu, saadaan tietoa, että tämmöistä huumetta liikkuu, niin se voidaan sisällyttää siihen seulontaan melko nopealla aikavälillä. Sekakäyttöhän on aika yleistä, eli toisin sanoen sitä voidaan tutkia, jos tätä huumetestiä käytetään. Herkkyys on riittävä, voi sanoa näin. Ehkä ainoa ongelma on noin synteettiset kannabinoidit, joissa on niin potentteja aineita, että ei välttämättä ihan kaikki virtsanäytteistä saada ilmi, varsinkaan kun ne esiintyy siellä metaboliitteina. Tämä tulos on varmistustasoinen, eli terveydenhoidollisesti se on täysin riittävä ja varmasti oikeuslääketieteellisestikin voisi olla, mutta käytännössä kuitenkin silloin, jos puhutaan oikeuslääketieteestä, niin silloin me tarvitaan vielä astetta varmempi tulos, eli tämä toimii silloin seulontana ja sitten tehdään erillinen varmistus. Mutta siis terveydenhoidon kontekstissa voidaan puhua varmistustasoisesta seulonnasta. Hyvä puoli on myöskin se, että tämä seulonta, tämä varmistustasoinen seulonta on hinnaltaan suunnilleen sama hintainen kuin perinteinen immunologinen testaus plus yhden ryhmän varmistus. Ja kun ajattelee, että kuinka yleistä on sekakäyttö, niin helposti tulee tilanne, että joutuu varmistamaan sitten useita ryhmiä, jolloin se vanha systeemi onkin kalliimpaa. No, rajoituspuolella on se, että tämä on nyt tällä hetkellä tämä Virtsan seulonta saatavissa vain Helsingissä. Sitä ei ole saatavilla päivystysluontoisesti. Se voisi olla ihan mahdollista, jos kysyntää olisi riittävästi. Ihan kaikkia päihteitä sinne ei saada. Sanotaan, yksi semmoinen hankala väliinputoaja on tämä gamma-hydroksibutyraatti, siis gamma ja lakka, niin ne ei nyt tällä hetkellä siellä näy. Se vaatii erillisen testin. Ja sitten myöskin tämä on kvalitatiivinen, eli tulos on positnegat. Se nyt ei yleensä ole ongelma, mutta joskus tarvitaan pitoisuusmääritystäkin. Eli perinteinen tapa oli Virtsa, sen jälkeen immunologinen seulonta ja sitten tarvittaessa tai rahatilanteen salliessa varmistus esimerkiksi kaasukromatografi massaspektrometrilla, josta sitten tulee kvantitatiivinen tulos. Ja uusi tapa, edelleen virtsanäyte yleisesti ottaen, tehdään tämmöinen erillinen näytteen valmistus ja sitten tulee tämä massaspektrometrinen varmistus, seulontavarmistus, taikka siis varmistustasoinen seulonta, joka nyt meidän laboratoriossa tehdään tämmöisellä lentoaikamassaspektrometrilla. Jos katsotaan vähän esimerkkejä näistä uusista psykoaktiivisista aineista, mitä löytyy. Niitähän on paljon, mutta tuossa nyt on tuommoinen kokoelma. Siellä on alfa-PVP, MDPV, fenatsepaami ja desoksipipradroli, jotka on ehkä teillekin jo tullut tutuksi, että nämä neljä pyörii näytteessä. Ja nämä on, jos tuosta katsoo vaikutusta, niin useat on stimulantteja, mutta sitten esimerkiksi fenatsepaami, sehän on tämä venäläinen benzodiazepiini, niin se on sedatiiviryhmään kuuluva.
metoksetamiini on enempi tämmöinen dissosiatiivi, eli niin kuin ketamiinityyppinen. Sitten nämä PMA, PMMA-tyyppiset, niin ne on tämmöisiä, voidaan sanoa empatogeeneja tai entaktogeeneja. Eli niillä on tämä serotoniinin ja dopamiinin vaikutuksen suhde vähän erilainen ja niin poispäin. Eli näistä on aika vaikea saada otetta, että mitä nämä mikäkin on. Ja mä teen yhtä lehtiartikkelia varten vähän pitemmän listan, josta mä otin tähän pienen palasen. Ja kyllä se tieto löytyy, mutta se ei ole niin kuin yhdessä lähteessä. Että jos haluaa niin kuin jakaa nämä stimulantteihin, sedatiiveihin, dissosiatiiveihin, empatogeeneihin ja empatogeenistimulantteihin niin, ja hallusinogeeneihin, saa tehdä aika paljon töitä, koska siitä molekyylin rakenteesta tieto ei tule, vaan se vaatii niin kuin farmakologista in vitro-testausta, jotta se tieto löytyy. Osa näistä on luokiteltu huumausaineeksi Suomen laissa, osa ei. Ja nämä, jotka ei ole huumausaineita, ne saattaa olla näitä kuluttajamarkkinoita kiellettyjä aineita, mutta nehän on semmoisia, jotka ehkä jonain päivänä sitten luokitellaan varsinaiseksi huumausaineeksi. Rangaistushan on ihan eri huumausaineiden rikoksesta taikka sitten tämmöisestä kuluttajamarkkinoita kielletyn aineen kanssa pelaamisesta. Sitten jos katsotaan se aika, mitä me ollaan nyt tätä varmistustasosta huumeseulontaa tehty, eli käytännössä vuoden 2014 alusta, niin laboratoriossa on semmoinen 4 vuorokautta kulunut, ja siihen tietysti sitten postit päälle, eli kyllä se viikon verran kestää, ennen kuin se tulos tulee. Näistä meidän saamistamme näytteistä 83% on ollut positiivisia, eli jotain on löytynyt. Eri ainelöydöksiä, mukaan lukien metaboliitit, on ollut 101 kappaletta, ja niissä positiivisissa tapauksissa niin löydösten lukumäärän mediaani on ollut 4 kappaletta. Maksimilöydösmäärä on ollut 19 kappaletta. Eli kyllä niin kuin löydöksiä löytyy. Nyt mun täytyy sanoa, että nämä on siis kaikki kliiniset näytteet, mitä labraan on tullut sisään, eli nämä nyt on monesti päihdehoidosta, mutta saattaa olla muualtakin, että sehän tietysti aina riippuu, että mikä se tutkittava ryhmä on, että minkälainen se aineiden spektri siellä on. Ja kuten mä sanoin, niin 101 erilaista niin kuin molekyyliä on löytynyt, ja tässä on 50 yleisintä, eli vasemmanpuolinen ylhäältä alkaen alaspäin katsotaan, niin ei mikään ihme, että nämä korvaushoitolääkkeet on siellä ykkösenä. Ja naloksoni löytyy tässä systeemissä silloinkin, kun se otetaan näin niin kuin terapeuttisesti kielen alle. Eli se herkkyys riittää siihen, että se naloksoni näkyy virtsanäytteessä. Mutta jos naloksonia ei näy virtsanäytteessä, niin silloin on ajateltavissa, että se olisi tätä subuteksia ja otettu sitten niin kuin ei-hoidollisesti. Tässähän on se etu, että kaikki bensodiazepiinit nähdään molekyylilleen, eli niin kuin tiedetään, niin eri hoitopaikat antaa erilaisia bensodiazepiinihoitoja. Mä oon ymmärtänyt, että täällä HUSin piirissä oksatsepaami on aika vallitseva. Sehän on kätevä, koska se ei metaboloidu enää enempää. Sitten taas jotkut ehkä antaa jotain muita bensodiazepiinejä. Tässä ei oteta nyt kantaa siihen, että mikä on hoidollista ja mikä ei ole hoidollista. Ketiapiini on yleinen tämmöinen rauhoittava aine, jota määrätään ihan hoidolliseen tartukseen. Se näkyy näissä seulonnoissa. Sen kaikki tietää, että nämä pregabaliini ja gabapentiini on yleisesti väärinkäytettyä ja niitä tuskin juurikaan annetaan näille potilaille, ymmärtääkseni. Mutta tosiaan niin tämmöistä siellä on. Tuossa on nyt yksi esimerkkitapaus. Ei ole ihan top, mutta tyypillinen määrä tavaraa. Siinä on nyt ensin punaisella opioidit. Siellä on oksikodoni metaboliitteinen, metadoni metaboliitteinen ja buprenorfiini metaboliitteinen. Huomatkaa, naloksonia ei näy, eli viittaa vähän siihen, että olisi niin kuin subuteksia otettu. Sitten sinisellä on nämä sedatiiviset aineet.
pregabaliini, joka nyt toimii bentsojen kaltaisesti silloin, kun annos on tarpeeksi suuri. Ja sitten on vähintäänkin, katsotaan montako lajia, alprazolami, midazolami, ja sitten on ehkä mahdollista, että noi temazepami, desmetylidiazepami, oksetsepami tulee samasta, eli vähintäänkin kolmea lajia bentsodiazepiiniä. Sitten on vihreällä merkitty stimulantteja, siinä on amfetamiini ja alfa-PVP, ja vielä sitten kannabis päälle. Eli ihan tyypillistä sekä kliinisissä että näissä kuolemansyynselvitysnäytteissä, että on niin kuin saman ryhmän sisällä useita lääkehuumeita, että sitten sieltä löytyy sekä opioidit rauhoittavat että sitten stimulantit ja mahdollisesti kannabis päälle. Toiseen aiheeseen, oikeuslääketieteellinen kuolemansyyn selvittäminen. Ihan lyhyesti taustaa. Ehkä tiedätte, että kuolemansyy voidaan selvittää joko lääketieteellisesti tai oikeuslääketieteellisesti. Ja jos se tehdään oikeuslääketieteellisesti, niin silloin omaiset ei voi siihen vaikuttaa, vaan se vaan poliisin toimesta pannaan alkuun. Ja THL on se toimivaltainen viranomainen tässä, tehden yhteistyötä yliopistojen oikeuslääketieteen laitosten kanssa. Ja nämä indikaatiot tälle oikeuslääketieteelliselle selvitykselle on tässä, että kun kuoleman ei tiedetä johtuneen sairaudesta, tai kun vainaja ei viimeisen sairautensa aikana ole ollut lääkärinhoidossa, tai kun kuoleman on aiheuttanut rikos, tapaturma, itsemurha, myrkytys, ammattitauti tai hoitotoimenpide, tai epäillään sitä, taikka kuolema on muuten tapahtunut yllättävästi. Tämä oikeuskemia on niin kuin termi, jota käytetään tämmöiselle toksikologiselle laboratoriotutkimukselle, joka liittyy kuolemansyyn selvitykseen, ja se on ollut Helsingin yliopiston heiniä vuodesta 1948 asti. Mutta nyt on tulossa muutos, eli THL ottaa tämän homman myöskin haltuunsa todennäköisesti ensi vuoden alusta. Ja nämä perinteiset ryhmät on alkoholit, lääkehuumaan saaneet, häkä, ja sitten tuleekin semmoinen liuta erilaisia muita ryhmiä, pikkuryhmiä. Kuoleman syyn ja kuoleman luokan määrittää tämä ruumiinavauksen tehnyt oikeuslääkäri tietysti käyttäen kaikkea sitä tutkimustietoa, mitä siihen asti on tullut. Ja nämä oikeuskemialliset tilastot on kohtalaisen kysyttyjä, koska ne on hyvin yksityiskohtaisia ja luotettavia. Ja jos esimerkiksi tehdään huumeiden käytöstä tutkimusta, niin sitähän voidaan saada haastattelututkimuksilla tai hoitoilmoitusrekistereistä, taikka sitten niin kuin Hannu Alho sanoi, niin erilaista poliisirekistereistä. Mutta tämä oikeuskemiallinen aineisto on myös erittäin hyvä tässä. Suurin osa myrkytyskuoleman uhreista löydetään kuolleena. Ainoastaan noin 6% kuolee sitten päästyään hoitohenkilökunnan käsiin, esimerkiksi ensihoitoon tai sairaalaan asti. Talous vaikuttaa tähänkin, eli vuodesta 2008 asti on oikeuslääketieteellisiä ruumiinavauksia vähennetty, ja 2013 on nyt tämä viimeinen tilastoitu vuosi oikeuskemiallisten tulosten suhteen, ja toi on tippunut 24%, mikä olikin kansainvälisesti ihan valtavan korkea, niin tuonne suunnilleen 18%. Sen sijaan taas nämä oikeuskemian tutkimukset on pysynyt stabiilimpana, että ne on tuossa 12-13%. Sekin on kansainvälisesti erittäin, siis kaikista kuolleista, kansainvälisesti erittäin korkea luku. Nuorten ihmisten kohdalla, siis puhutaan alle 35-vuotiaista, niin tämä on melkein niin kuin populaatiopohjainen, eli siis puhutaan 80% tämä oikeuskemia, että siellä niin kuin se data on todella edustavaa. Vaikka nyt onkin sitten kysymys oikeuslääketieteellistä kuolemansyyn selvitystä, niin kyllä sitten loppuksi taudit osoittautuu kuolemanluokaltaan yleisimmiksi, eli 55% tauteja. Tapaturmia 25%, itsemurhia 14%, epäselviä vähän vajaa 5%, henkirikoksia vähän yli 1%, ja sitten ammattitaudit ja hoitotoimenpideet on vähän pienemmässä mitassa.
Epäselvistä kuitenkin mä sanoisin, että valtaosa on itsemurhia, koska ei oikeuslääkäri mielellään laita itsemurhaksi sellaista tapausta, josta ei ole hyvin vahvaa näyttöä. Eli itsemurhien osuus on kyllä suurempi kuin toi 14%. Ja tämä on niinku hyvä asia, että vuodesta 2006 alkaen tämä myrkytyskuolemien kokonaismäärä on tippunut vuosittain siten, että se on 2013, jos tämä viimeinen tilasto on, niin aika merkittävästi tullut alas. Ja tämä on kaikissa näissä kolmessa tärkeimmässä ryhmässä, eli lääkkeet ja huumeet, alkoholit, häkä, kaikki on tipahtanut. Siinä mielessä hyvä asia tämä. Ja tuossa sanoin, että itsemurhien osuuksia me nähdään, että alkoholimyrkytyksestä harvoin itsemurhia, semmoisiakin löytyy, mutta lääke- ja huumausaineissa itsemurhien osuus on tuommoista 40% ja käytännössä pikkusen enemmän vielä, koska se epäselvät sieltä saa laskea sinne jotain mukaan. No tämä nyt ei ole ihan korvaushoitoon liittyvää, mutta kun on niin kaunis kuva, niin otinpa sen esiin, koska näette, että etyleeniglykoli ja metanolimyrkytykset, eli nämä ikävät toksiset alkoholit, ne on tullut erittäin voimakkaasti alas. Ja 2011, kun tuli uusi lainsäädäntö niiden myynnistä, niin se vielä lopullisesti niin kuin romahdutti nämä myrkytykset. Tässä on nyt sitten top 20 lääke- ja huumausaineen myrkytyksessä löydettyä ainetta. Ja me nähdään, että opioideja löytyy. Täällä on kaikki tunnetut opioidit hyvin edustettuna. Ja buprenorfiini on kuitenkin voittopuolisesti sitä salakuljetettua subutexia, mutta semmoinen 15% myrkytyksistä on aiheutunut niin kuin suboksonen injektoinnista. Et sitäkin tapahtuu ja se ei niin kuin siihen myrkytystilanteeseen auta sen aloksoni. Se kyllä tappaa samalla lailla kuin tämä monobuprenorfiinikin. Tramadoli, mä lukisin, että tramadoli on niin kuin nyt noussut päihdekäyttöarvoltaan kakkosaineeksi, siis jos puhutaan yleisyydestä. Ja vaikka tramadoli ja kodeiniin liittyy paljon tämmöisiä sanotaan liikakäytöstä ja tämmöisestä ikään kuin tapakäytöstä liittyviä myrkytyksiä niin, ja itsemurhia, niin kyllä ne on merkittäviä myöskin. No sitten tuossa on muutama aine otettu esiin sillä lailla, että niiden niin kuin myrkytyskuolemien kehitys on ollut aika suurta. Eli tämä pregabaliini oli alun perin tämmöinen epilepsia ja neuropaattisen kivun lääke, mutta sitten sitä ruvettiin käyttämään myös yleistyneeseen ahdistuneisuushäiriöön ja sitä kautta sen päihdekäyttö sitten pääsi alkuun ja sitä suurempina annoksina sitten käytetään ja siihen kuollaan. Mutta harvassa on ne tapaukset, jotka on niin kuin pregabaliini pelkästään, niitä on kyllä. Et yleisesti ottaen ne on opioidin kanssa yhdessä, eli just niin kuin bensodiazepiinit opioidit, niin pregabaliini opioidit toimii boosterina siinä toksisuudessa. Mikä se mekanismi on, ei ole varmasti ihan täysin selvää, mutta empiirisesti voidaan sanoa, että esimerkiksi buprenorfiiniin ei juuri kuole kukaan, jos se on pelkkää buprenorfiinia, vaikka olisi injektoitukin. Mutta jos siellä on mukana joku sedatiivi, benzo, pregabaliini, ehkä viinakin, niin silloin tämä injektio onkin jo hengenvaarallinen. No parasetamoli on nyt tuossa mukana lähinnä sen takia, että tämä viimeinen vuosi osoittaa selvää, tai 2013 selvää nousua, että sitä nyt selvitetään, mistä tuo johtuu. Ja bupropioni on kyllä, siis bupropionihan on depressiolääke ja tupakasta vieroituslääke, mutta se on myös katinoni, eli se kuuluu kemiallisesti ja farmakologisestikin samaan ryhmään kuin alfa-PVP ja MDPV, eli sillä nyt näyttäisi, että olisi tämmöistä väärinkäyttöä syntymässä. Näiden uusien psykoaktiivisten aineiden myrkytykset
Nämähän on lehdistön suosikkiaiheita, mutta loppujen lopuksi kuitenkaan niin ei niitä niin kamalasti niitä niin kuin myrkytyskuolemia ole. Kyllähän niitä havaitaan. 59% näistä löydöksistä liittyy myrkytyskuolemaan, mutta mihin tahansa myrkytyskuolemaan. Saattaa olla vaikka alkoholi tai parasetamoli myrkytyskuolema. Mutta sitten 17% eli 14 tapausta oli sellaisia, missä pääteltiin, että tämä on se tärkein löydös. Eli 4 alfa-PVP-myrkytystä, 3, siis puhutaan tästä 3 vuoden periodista, 3 MDPV-myrkytystä, 2 PMA-myrkytystä, 2 bromodragonfly-myrkytystä, 1 alfa-metyylitryptamiini, 1 fluoriamfetamiini ja 2 DPMP, eli desoxypipratoli. Eli ehkä niin kuin tähän niin kuin lehdistöhypeen nähden, niin täällä se ei näy kovinkaan paljon. Sitten tämä on ihan mielenkiintoinen kuva, koska tuo ylin sininen viiva kuvaa niiden vainajien osuutta, joissa papereiden ja laboratoriotutkimusten perusteella ja tietenkin obduktiolöydösten perusteella on pääteltävissä, että on päihdekäyttöä, siis ei alkoholin päihdekäyttöä, vaan huumeiden päihdekäyttöä. Ja mitkä nyt sitten on huumeita, niin huumeet on ne, mitä on tuossa lueteltu, plus sitten muut opioidit, mutta esimerkiksi benzodiazepiinit ei niin kuin tähän kelpaa. Tämä on sen EMCDDAn luokituksen mukainen tämäkin. Eli me nähdään, että 1988 vuodesta lukien niin niiden vainajatapausten lukumäärä, jossa on päihdekäyttöä, niin se on lisääntynyt jatkuvasti, voi sanoa. Tässä näkyy myös hyvin tuo heroiinin tulo 90-luvun lopulla. 2000 oli tuo huippu ja sitten heroiini meni pois. Ja buprenorfiini vastaavasti tuli vuonna 2000 tähän tilastoon ja on siitä, se on tuommoinen okravärinen kuva, jana, ja se on pääasiassa lisääntynyt. Mutta tapausten lukumäärien kasvua ei tästä pysty sinänsä johtamaan kokonaan, vaan täällä on sitten muita opioideja, jotka nyt sitten esimerkiksi viimeisenä 12-13 vuoden jaksona niin on kasvanut merkittävästi, että siellä on lähes kaikissa opioideissa päihdekäytön lisääntymistä. Eli siinä mielessä, niin kun vaikka kokonaismyrkytyskuolemat on pienentynyt, niin tämä päihdekäyttö onkin lisääntynyt. Eli suurempi osa niistä kuolleista on päihdekäyttäjiä kuin aikaisemmin. Margaretta Häkkinen on täällä yleisössäkin ja teki erinomaisen väitöskirjan, joka kannattaa lukasta. Se on saatavissa tietysti elektronisena tuolta netistä. Ja ilahduttaa tietysti mua sikäli, että tässä on tämä postmortem-aineisto, jonka perusteella nämä on tehty hyviä johtopäätöksiä. Tässä trendejä. Tämä sanoi jo, että myrkytyskuolemat vähentynyt, mutta päihdekäyttö lisääntynyt. Opioidit on suurin ryhmä. 34% kuolemista johtuu opioideista. Buprenorfiini tärkein yksittäinen huumausaine, mutta siis pääasiassa kuitenkin tämä salakuljettu Subutex. Heroiinia ja kokaiinia erittäin vähän. Nyt tosin ihan tässä, niin kuin sanotaan, viime kuukausina on heroiinia jonkin verran näkynyt tuolla laboratoriossa. Eli on tietysti mahdollista, että käy niin kuin Amerikassa, eli että heroiini kokee uutta nousua, mutta sitä en vielä osaa sanoa. Ja alfa-PVP ja MDPV on ollut niin kuin nämä tärkeimmät stimulantit näistä uusista aineista, ja alkoholi tietysti esiintyy hyvin monessa. Ja viimeisenä kuvana katsotaan pohjoismaista vertailua. Tässä on nyt opioidikuolemat, mutta se on aika lähellä tätä kokonaiskuolematolpastoa, koska opioidit on kuitenkin niin kuin toksisuudeltaan ykkösiä. Amfetamiinit tulee siellä vasta pitkän matkan päässä. Eli Tanska, vanha huumemaa, siinä nyt ei ole tapahtunut oikeastaan suunta aika toiseen vuodesta 1991 vuoteen 2012, mutta me nähdään, että metadoni on siellä tärkein kuolemia aiheuttava opioidi. Heroiini, kakkonen ja muut ei olekaan sitten
paljon mitään. Suomessa tuossa oli toi heroini vaihe, mutta sitten tuli buprenorfiini, se musta tolppa. Ja on siellä sitten muita opioideja, eli just tramadoli, oksikodoni, kodeiini. Norjassa ilmeisesti vaurautta sen verran hyvin, että toi kohosi voimakkaasti toi myrkytyskuolleisuus opioideihin. Aluksi oli pelkkää heroiinia, mutta nyt sitten metadoni ja jopa bupre on sielläkin ottanut osansa. Eli heroiini kaikkialla laskemassa. Ja Ruotsi taas muistuttaa enemmän Suomea kuitenkin sillä lailla, että siellä on enemmän metadonia ja vähemmän buprenorfiini myrkytyksiä. Kiitoksia.